Vähän, että näkee mitä spesiaalia. Muista se on raaka, niin älä syö. Sitten myrkyt on alla. Kyllä mä sen tiedän. Ei se iso varmaan ole sammakuussa. Ja nyt Pekka, moment of truth. Nyt. Älä syö sitä piikkiä, kun sit korppani hännästä olla ilkeä kurkussa. No se on se ämähäkki. No sitä kokoa, se iso ämähäkki. Laita poikittaa. Niin, mutta se olisi pitänyt olla se tän kokoinen. Meri laittaa puolta päähän. Tuo iso. Ei ole läheskään se mitä nää voi olla. Kirjahyllyyn koriste. Siis se olisi tän kokoinen jopa parhaimmillaan. Tän kokoinen, eikö se ole, Pekka, kato? Pitäisikö lautasen päällä? Jos sä mietit, tän kokoinen se voisi olla isoimmillaan tää musta. Ehkä maistaa. Ja katsotaan, mikä lähtee ensimmäisenä. Se piikkiä syö. Ei toi ole piikki, saksi. Siinä on quite tough. Parempaa kuin hämähäkki. Ja siis, kyllä on niinku tough, but much better than that spider. Ja sitten next. Rutisee. Se on tosi kovaa. Ne hampaat ne. Sitä pitää varoa. Hakkaisi tämä käden semmoinen pehmeäksi. Siinä meni syntymätäällä vähän. Siinä näkyy se hampaat. Kokonaan, Pekka. En tiedä uskaltaako varovasti. Niin se on tough. Se piikkiä varo. Onko Maurilla viimeinen syntymäpäivä? Ei. Ei, mutta siinä ei oo sitä. No. Removed. Näetkö sä? No spike. Kuulostaa sipsiltä. Not bad. Much better than the spider. Delicious. Mistä insect mä oon? Siis much better. But this is the... Poisonous. Hei, oikein se on raaka, se on vähän värillinen. Ei, mutta tää on se red-headed. Mutta se on vihreätä, eikä se on raaka ja myrkky. Ei, sit se on tämmönen. Centipede. Almost all the legs are gone. Mut where is the third scorpion, Pekka? There isn't. Se se small one. There doesn't seem to be a third. Tää on muita siellä. What is Kato, that? bonus content. Älä ota, jos ei tiedä mitä ne on, se ylimääräinen. It is scorpion, it is. It is, kato. But it is so damn small. Ei täytyy olla scorpion. On, but it is in pieces. It is a scorpion. Kato kun näetkö sä head and tail part, but it is in so... That was very soft. Shall we? Niin tässähän on se. Toi on se. Siinä on se syömistä. Ja mä vielä mustan sitä skorpionia, mutta kun se oli vieläkin liian pieni. Mutta onko sen takia kun se on kuivattu? Dried up. Niin onko se sen takia niinku withered? Not so big. Odd flavor. Siinä on myrkkyjä välillä. Ei, siis tää... very odd, omituinen maku. How did it taste Älä like? syö. Ja mitäkin? Kyllä näissä on much more flavor than that
Pathetic spider. Hei Kimmo, tuu tänne, sullekin on. Sut ei tuu syömään. Sitten otetaan vähän jalkoja kokoelma. Otetaanko ne Pekka vielä? Sitten on silakapussikin. Ei sehän. Pulveria. Leg collection. Fektastic. Siis... How many? You know, a million legs. Yeah, that's it. Good, sehr good. What was the best one? I think that big scorpion. Siinä oli good flavor. Okay, what was the worst one? I think the centipede. Strange flavor. Let's have the strange taste. How the strange taste like? I don't know how to describe it. But just, I don't know. That's it. Enjoy it, boys. Siinäkö ne oli kaikki? Joo. Se on siinä. Ota